Stadin ammattiopistossa Helsingissä työssäni liikunnan ja terveystiedon opettajana, eli työkyvyn ja hyvinvoinnin opettajana, niin omaa opetustani ohjailee vahvasti tietysti tutkinnon perusteet, ja itse olen logistiikka-alan tutkinnon opettajana, ja siellä opetan sitten yhteisten aineiden tutkinnon osien työkyky ja hyvinvointi oppiainetta, ja siinä sitten tietysti työkyvyn ja hyvinvoinnin edistäminen, tutkinnon perusteet ohjaa omaa opetustani. Ja siinä niin sanottu osaamisperusteinen oppiminen ja opetus on aika lailla se, mitä opettajat sitten noudattavat. Ja tässä lueskelin niin sanotusti osaamisperusteisuuden dynaamisesta tulkinnasta. Mäkinen ja Annala 2010 korostavat sitä, että opetussuunnitelman tulee antaa tilaa osaamista koskeville merkityspuheelle ja yhteiselle luomiselle, ja sen tulisi rakentaa elinikäisen oppimisen polkua sille opiskelijalle. Ja osaaminen ei ole se lopputulos, vaan prosessi, joka jatkuu sitten siellä työelämässä, mihin se kaikki oppiminen sitten tähtää. Eli osaamisperusteisuus ohjaa koko ammatillisen koulutuksen opetusta. Ja pedagogisesta mallista voisi mainita sen verran, että oppija-aines on niin heterogeenistä. Siellä on maahanmuuttajataustaista, sitten on peruskoulun juuri päättäneet, ei heikoillakin arvosanoilla. Sitten siellä on niitä tähtioppilaita, joille oppiminen on helppoa ja mieluisaa. Ja sitten siellä on vielä tällaisia, joilla on perhettä ja työelämässä ovat aktiivisesti sen opintojen ohessa, kuten itsekin. Ja nämä kaikki, kun on samassa luokassa, niin siinä sitten täytyy ottaa henkilökohtaisesti jokaisen oppijan tausta ja sen hetkinen tilanne niin huomioon. Ja senkin vuoksi tämä osaamisperusteisuus on ihan perusteltua, että osaamisen voi osoittaa tosissaan näytöillä, ja siihen on jokaisella oppijalla sitten myös oikeus. Samoin sitten tässä Annalan ja Mäkisen teoksessa niin osaamisen jäsentäminen kulkee lineaarisesti, eli ensimmäinen ja tärkein vaihe on tavoitteiden huomioiminen ja sitten niiden pilkkominen ja sanallistaminen. Ja sen jälkeen suunnitellaan oppimiskokemukset, ja sitten tietenkin opettaja organisoi sen, ja sen jälkeen tavoitteet arvioidaan. Ja tässä Annalan ja Mäkisen kirjassa on hauskasti siteerattu ilmeisesti jonkun oppijan puheenvuoroa. Se kuuluu näin: ja sitten nämä työelämän edustajat ja opiskelijat ja opettajat työryhmissä työstivät sen isoiksi ja pieniksi asioiksi, eli aivan konkreettista, mitä pitäisi osata. Eli tämä juurikin on ehkä se suurin ero esimerkiksi lukiokoulutukseen, jossa saatetaan vain teoreettisesti selvittää ja selittää jotain tiettyä prosessia, kun taas ammatillisessa oppilaitoksessa on äärimmäisen tärkeää tuoda vaikka se työkyvyn, hyvinvoinnin, terveystiedon osa-alue, esimerkiksi ravinto, siihen aivan konkreettiseen oppijan arkeen. Esimerkiksi osoittaa ja näyttää se toteen, että kuinka tulisi kuorma-auton kuljettajaksi tai yhdistelmäajoneuvon kuljettajaksi syödä, jotta hän jaksaa sitten ajaa näitä pitkiä rupeamia sillä kuorma-autolla. Eli hyvinkin oli tuossa minun mielestäni niin tulkittu tätä ammatillisen opettajan työkentän eroavaisuutta versus peruskoulu ja lukio.